Mä oon Aapeli. Ja tää on meidän oma tube-ohjelma, jossa me tavataan suomalaisia artisteja. Tänään meidän vieraana on laulaja Tuuri Voljus. Hello! Moi. Ihan sika kiva olla täällä. Miksi sulla on niin paljon seuraajia? Siis mä oon miettinyt ihan samaa tietysti. Ehkä se on just se, että et tekee tosi semmoista niinku omalaista sisältöä, videoita ja tällaista. Niin ehkä se johtuu siitä, että pyrkii olemaan niin oma itsensä kuin voi. No miten sä aloitit laulamisen, kun sä olit eka tubettaja? Mä oon aina silleen kiinnostunut niinku laulaminen ja mä oon aika paljon laulanutkin. Ja sit joskus ehkä 6-vuotiaan mä oon ekaa kertaa sanonut, että mä haluan euroviisuihin. Ja jotenkin aina on silleen musiikki ollut kuitenkin silleen läsnä. Mä jotenkin päädyin aloittamaan YouTubettamisen. Mä olin mukana semmoisessa mä oon tehnyt aika paljon musikaaleja. Mulla tuli semmonen, että hei, nyt mä ihan oikeesti haluan julkaista musiikkia. Sitten kaikki palaset loksahteli paikalle ja mä sain levytyssopimuksen ja nyt se tehdään. Hauskaa. Joo. Onko sulla oikeesti kaveri nimeltä Allu ja oma mopoauto? On! Itse asiassa on. Allu on nytkin mun luona. Miten kovaa sille pääsee ja onko sä ajanut ikinä ylinopeutta? Noin 45 kilometriä tunnissa. Kyllä mä varmaan ehkä joskus on saattanut vähän jollain syrjäisen tien, missä pitäisi ajaa vaikka 30, niin kyllä mä oon saattanut vähän ajaa ylinopeutta. Mut ei saa ajaa ylinopeutta. Minne olitte ajamassa autolla musiikkivideolla? Porista Helsinkiin. Mä siis idän siinä oli se, kun mä muutin siis Porista just Helsinkiin, niin sit se tuotiin siinä silleen. Te ette sitten tajunnut sitä. Lopussa kun mä olin kattomassa sitä musavideoa silleen, tää on kyllä hyvä biisi, ja katsoin sitä musavideoa, mutta sitten mietin niistä kylteistä, että ne taitaa ajaa Helsinki, kun siinä vikaskyltissä oli Helsinki. Mm. Ja sitten kun sieltä autosta tuli niitä paketteja ja niin, niitä kaikkia. Siinä on itse asiassa käynyt siinä videossa on pieni moka, koska kun niitä liikuteltiin. Joo, niitä mä itse asiassa huomasin sen. Niin. Siellä meni jotain tyyppejä ja sitten se yksi kyltti meni väärään. Se ei ihan toisesti niin, ihan kun me oltais peruutettu se koko matka. Meni vähän. Siinä oli sellainen hauska säätö, mutta tekevälle sattuu. Sulla on paljon hienoja kuvia Instagramissa. Mm. Voitko sä opettaa meille, miten otetaan hyvä selfie? Onko sun puhelin siinä? Mä voin näyttää. Noin, yksi semmonen virhe, minkä kaikki aina tekee, on se, että ne ottaa vinossa. Mm. Tälleen, katsotaan sitä. Niin, tosi usein jengi tekee silleen, että ne kääntää sitä kameraa eli tälleen. Niin se on mun mielestä ihan huono. Että kannattaa ottaa ihan tälleen suoraan. Sulkais tänne mukaan. Yeah. Sitten tälleen hymyillä. No tosi hyvä. Ja siis itse asiassa sun täytyy lähettää tää mulle. Mä voin sit laittaa tätä johonkin Instagramiin tai jotain, koska me saatiin nyt hyvä. Otetteko sitä paljon sellaista pienet? Ei oo mitään Instagramia eikä mitään. Mulla ei oo mitään, tai meillä ei oo mitään sosiaalisia medioita. Mutta jos WhatsAppissa, niin sinne vaikka johonkin ryhmään. Joku kaverin kanssa vaikka leffasta, niin. Niinpä. Ja sit voi laittaa, että hei, käytiin katsoa leffaa. Mitäs teet, kun sua jännittää? Ehkä mä silleen pyrin hengittämään rauhallisesti ja mä otan aika paljon silleen niin ehkä omaa tilaa. Kännykkää sinä. Nimenomaan me time, minä ja puhelin. Me kuultiin vähän, että sulla olisi jotain tanssitaustaa, niin mitä tanssia sä harrastit? Valenttia, jatsia, nykytanssia ja modernia, logua ja diskoa ja kaikkea. Sitten mä tanssin kerran hiphoppia, mutta se ei ollut yhtään mun juttu. Me harrastetaan hiphoppia. Oikeesti. Joo. Onko sulla joku liike, mitä sä voisit näyttää ja opettaa? Oletko teihin tehnyt piruettia? Mä oon nähnyt, mä oon koittanut kerran, mutta ei onnistu. Okei, okay, hei mä voin yrittää opettaa. Sitä ei. Koittakas. Hihaa! Hei, se oli vaikka kuinka hyvä. Mitä sä voit tehdä isona, kun sä hankit joku työn? Ehkä jotain sellasii niinku media-alan ja musiikkialan juttuja. En mä oikein tiedä, mä oon semmonen elän hetkessä tyyppi. Tai silleen, sosiaalinen. Niin, no joo, sitäkin ehkä. Mikä vinkki sä antaisit meille, jos me haluttais lähteä lauluuralle? Siis ihan varmaan vaan, että tekee sellaista oman tyylistä juttua, pitää just kiinni siitä, että jos sä vaikka haluut olla Suomen seuraava kovin pop-tähti, niin tähtää teistä kohti ja sit jos joku vaikka yrittää laittaa teitä johonkin muuhun niin kuin muottiin, niin kannattaa vaan pitää siitä omasta jutusta kiinni ja puskea kovaa töitä ja sille usko itseänne, koska jos et sä usko itseäsi, niin sitten kukaan muukaan ei usko. Hei, kiitos Tuure haastattelusta. Oli mukava jutella sun. Hei, oli ihan sika kiva olla. Oli tosi kiva olla täällä teidän kanssa juttelemassa. Joo. Ja me nähdään sitten ensi jaksossa. Moikka! Moiro! Moikka. Moiro! Moikka! Moikka.